tultiin näyttää mun kaverin kanssa temppuja. Moi! Tässä takaperin voltti, koska mun kaveri ei oikein kunnolla tee sitä, joten... Tadaa! Hei, toi oli vähän epäpale. Hei, Ei nyt me kunnolla takeus. Mä tee. näytän vielä toisen tempun. Sitten Kyllä sen kunnolla teen. mun kaverikin näyttää. Anni, sä osaat tehdä sen voltin tälleen. Osaan. Ja näytä sitten vaikka 2 volttia. Mä näytän teille hei. Ai ne molemmat vai? Vai mä teen sen etuperiin. Tadaa! Toi ei oo tosi huijasta, koska me pistä tehdään kaikki. Mitä? Me ollaan vähän hulluja, siis hyvällä tavalla. Ota hei, mä oon kengät pois. Joo. Mä teen eka nyt etuperiin. Elikkä... Sitten takaperin. Noin. Tadaa! Tässä oli meidän temput. Ja me vähän aikaa vielä keinotaan. Sitten me lähdetään tekemään kysymysvastausta.